No niin, alamme kuvaamaan taas tällä Samsungin perunalla. Ja otetaanpas ensin näin, että niin kuin, nyt tuossa näkyy toi, että valovoima, tykki versus televisio. Tai värien syvyyskin ja mustien tasot. Toki tilanne muuttuu merkittävästi, kun sammutetaan valot. Ja nyt, rakas vaimoni, jos olet ystävällinen, koita kuvata vähän silleen, että näkyy välillä sitä tykinkin kuvaa. Niin saa hyvää vertailua, että televisio on niin sanotussa pelitilassa. Niin hitaudesta ei voi syyttää sitten laitteita, vaan pelaajaa.